Tervetuloa pesäpallon ystävät Hiukan pesäpallostarille. Ensimmäinen puoli välieräottelu Sotkamon Jymyn vastaan Kiteen Pau. Otteluviisentenä tänään tässä ottelussa on Autotalon Hartikainen. Ja 9 Topi Hurskainen, kakkosvahti. Jokeriosasta 10 Mika Laukkanen, 11 Sami Mielonen ja 12 Ville Liukku. Pelijohtaja Vesa Varonen ja toisena pelijohtajana Petri Tuula. Jokerijohtaja Jarmo Timonen ja huoltoporukkaa Antti Olkkonen. Ei ole, mutta pitäisi saada. Ja sitten ne kotijoukkue Sotkamo Jyry. Numero 1 Antti Hartikainen, 2 Jani Komulainen, 3 Toni Kohonen, 4 Roope Kormonen, 5 Aki Orrava, 6 Kosti Rautiainen, 7 Jimi Heikkinen, 8 Mikko Kemppainen ja 9 Mikko Kormonen. Jokeriosasto 10 Ilmo Rautiainen, 11 Jarkko Tuikka ja 12 Mikko Kormonen. Kyljessänä toimii Mikko Huostanen ja toisena pelijohtajana Sami Heikkinen. Huoltaja Matias Suikalo ja hieroja Markus Parkkari.